Tee lankaan aloitussolmu. Eli tee lankaan aloitussolmu. Vie koukku silmukkaan ja kiristä, mutta jätä silmukka aika löyhälle. Ota sitten virkkausote. Laita sormet hieman haralleen ja vie etusormi lankojen välistä. Käännä kämmen näkyviin ja ota keskisormella ja peukalolla kiinni äsken tekemästäsi solmusta. Eli lanka jää etusormen päälle ja keskisormi ja peukalo pitävät kiinni silmukasta, minkä teit. Täällä nämä nimetön ja pikkusormi pitävät lankojen päästä kiinni. Eli saat tällaisen hyvän asennon ja silmukka jää hieman löyhälle. Koukkaa alakautta lankakoukulle. Näin saat siihen hyvän kierteen, jolloin se on helpompi viedä silmukasta läpi. Vie lanka silmukasta läpi. Ota aina läheltä kiinni ja jatka. Harjoittele niin kauan, että ketjusilmukat sujuvat helposti. Nyt voit aloittaa kiinteät silmukat. Ja kiinteät silmukat tehdään siten, että ota jälleen ihan sama virkkausasento. Ja vie nyt koukku toiseen ketjusilmukkaan koukusta laskien. Eli ei tähän ensimmäiseen, mistä silmukka tulee, vaan seuraavaan. Vie läpi, hae lanka, ota lanka koukulle ja vedä kahden läpi. Eli ihan sama ote. Ja nyt ollaan tuohon tehty, niin tehdään tuonne seuraavaan. Läpi, hae lanka, koukulla 2, lanka koukulle ja 2 läpi. Jälleen tuohon isoon on tehty. Tuonne tehdään seuraava. Läpi, hae lanka, lanka koukulle, pidä kiinni läheltä ja vie 2 läpi. Läpi, lanka koukulle, koukulla 2, lanka koukulle ja 2 läpi. Kun pääset ketjusilmukkarivin alkuun, laske silmukat. Eli aloita tuolta alusta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ja 10. Nyt käännytään. Jälleen kääntymiseen tehdään 1 ketjusilmukka. Eli 1 ketjusilmukka ja käännä työ. Ensimmäinen silmukka tehdään tänne ensimmäiseen kiinteään silmukkaan. Eli ei heti tuohon ketjusilmukan alle, vaan sitä seuraavaan kiinteään silmukkaan. Vie koukku silmukan molempien reunojen alta. Ensimmäisellä kerroksella se ei ollut mahdollista, mutta nyt viedään molempien alta. Hae lanka ja 2 läpi.
läpi, hae lanka, lanka koukulle ja 2 läpi. Ole tarkkana päissä. Virkkaus helposti kapenee tai levenee reunoissa. Eli katsot, että otat sieltä viimeisen silmukan ja laske. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ja 10. Tätä silmukkaa, mikä on koukulla, ei lasketa. Tee jälleen ketjusilmukka, käännä työ. Tuolla on ketjusilmukka. Tuossa on ensimmäinen kiinteä, mihin tehdään. Seuraavan kerroksen ensimmäinen silmukka. 2 reunan alta, hae lanka, 2 koukulla, hae lanka ja 2 läpi. Kun olet valmis, leikkaa lanka poikki 20 sentin päästä ja vedä se silmukasta läpi. Muista, että lankoja ei saa leikata lyhyiksi, vaan ne täytyy päätellä työhön, jotta työ ei purkaudu.